Hyvää. Haluan mahdottoman paljon kasvoja. Osa on tuttuja, osa on lähimmäisiä. Jotkut sanoo, että täällä pitäisi jännittää tällä lavalla, mutta en tiedä jännittääkö minua, mutta noita meidän laitteistoja tuntuu aina jännittävän Tampereella, saatana. Perkele. Mutta kaikki tarinat liippaa jollain tapaa tähän Tampereen kaupunkiin ja tämä seuraavakin kappale. Me levytettiin aikoinaan Pokolle ja silloin kun Eternium-levy tuli, niin mä muistan sitä masternauhaa, mentiin Holmin Taijan kanssa kuuntelemaan Pokon toimistolle saatananmoisessa kekkulissa, ja kun tämä biisi tuli, niin mä sanoin, että kyllä se minusta aika hyvin toimii. Lähdetään seuraavaksi, ystävät, Raamattuvyöhykkeelle Pohjanmaalle. Katsotaan, lähteekö teistä vielä tällä illalla ääntä. Kokeillaanpas minun perässä. Perkele! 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 Rakkaat ystävät! The Preacher! Can't you?